Miten uusi artisti pääsee Suomen lista ykköseksi? Muun muassa siitä ja muusta artistiuran alkuvaiheeseen liittyvästä jutusta mulla on tänään juttelemassa kolme, varmasti mä veikkaisin asiaa miettinyttä artistia. Tervetuloa Yle X Musiciin Eetu, Tuure Boelius ja Etta. Kiitos. Kiitos. Kiitos, kiitos. No, mites menee? Tai siis, että pitääkö paikkaansa? Ootteko te miettinyt tuota kyssä, miten saada Suomen lista ykkönen? Rehellinen vastaus heti alkuun. Joo. Joo, tulee mietitty. Ja jotenkin, me voidaan varmaan puhua siitä vähän myöhemmin, mutta sitten se on jotenkin, tai joo, sanotaan näin eka vaan, että olen totta kai miettinyt. Miettinyt, miten saada lista ykkönen? Mm-hmm. En ole miettinyt kyllä. Nice. Virkistävää. Se ei siis kyllä lähtökohtaisesti ole välttämättä se. Sä oot niin tolleen niin kuin tolleen. Niin. Just en mä tiedä, mä vaan teen musaa. En mä jotenkin, jos mä teen jotain biisiä, niin en mä tee sitä silleen, että nyt mä haluan tehdä tästä lista ykkönen. Joo, muut. Aamen. Mainio lähtökohta tälle sarjan seuraavalle osalle, joka nyt siis tästä starttaa. Eli moi, mä oon siis Iida, tuttuun tapaan täällä Yle X Music-kanavalla. Mun sarjassa käydään läpi syväluotaavammin populaarikulttuuri ja musaan liittyviä aiheita, aina kiinnostavia ja päivänpolttavien vieraiden kanssa. Ja tänään tosiaan mietitään ton Suomen lista ykkösen saamiskysymyksen lisäksi sitä, että ennen kuin Suomen kaikista isoimmista artisteista tulee tähtiä vaikka Pyhimyksestä tai Sannista tai Antti Tuiskusta, niin hekin ovat jossain vaiheessa olleet niin siellä artistiuransa ihan alkuvaiheessa. Ja mitä keloja tohon artistiuran alkuvaiheeseen liittyy? Miten uransa alkuvaiheessa olevat artistit näkee tulevaisuutensa ja mitä haasteita mahdollisesti kohtaa siellä uran alkuvaiheessa? Mulla on täällä mainio joukko tänään puhumassa tästä aiheesta. Meillä on tässä kolme aika erilaista artistia tänään paikalla ja tämän päivän vieraat niin on kaikki jo artistiurillaan antanut hyviä näyttöjä tulevasta, mutta ehkä se isoin läpimurto on vielä teillä kaikilla kolmella edessä. Ja Etta, sä oot siis jo pienestä pitäen tiennyt, että sä haluat tähdeksi. Sut nähtiin, oliko se 10-vuotiaana Talent Suomessa, mutta myöhemmin sut oikeastaan löydettiin sitten someen ladattujen räppivideoiden perusteella. Ja sä oot mimmi, jossa yhdistyy asenne, flow, tyyli ja laulutaito ihan täyden kympin paketiksi. Kiitos. Tuure, sä oot puolestaan somemaailmassa ja tubettajana jo ihan valtavan iso tähti, mutta artistiuran alkupuolella toistaiseksi kimaltava popdiva in the making. Ja sun säikkyvä karisma ja valoisa vetovoima sekä paikoina aika crazykin kokeilevat pop-biisit ei varmasti voi jättää ketään kylmäksi, näin mä väitän, vihasi niitä tai rakasti niitä. Oh. Ja Eetu, sä taas oot bändiuraa jo pidempään tehnyt, mutta sitten solo-uralle siirtynyt moderni monitaituri, laulaja ja laulun kirjoittaja, jonka erittäin persoonalliset sävellykset ja upean rehelliset tekstit muun muassa rakkaudesta on lumannut meidät täällä Yle X:llä. Ja te ootte kaikki täällä siis sen takia, että me listattiin teidät meidän vuosittaisen läpimurtolistan 2019 top 5, koska me uskotaan, että tämä vuosi on teille tosi iso. Tämä lista siis ennustaa aina kuluvana vuonna läpimurtansa tekeviä artisteja. Ja myöskin Lukas Leonin piti olla täällä meidän kanssa. Ikävä kyllä herra on tällä kertaa estynyt tähän keskusteluun osallistumasta, mutta ihanaa, että te olette täällä tänään. Ja aloitetaan ihan siitä, että teillä on kuitenkin kaikilla jonkun verran matkaa jo tässä artistiuran alla, niin Eetu, miten susta niin kuin tuli artisti? Milloin sä tiesit, että mä oon musiikin tekijä ja siitä tulee minun ammatti? Kun mä olin 11. Mä muistan, mä olin hirveä Blink 182 -fani ja sitten niillä oli hirveästi tatskoja. Sitten mä piirsin tussilla tatskoja itteeni ja sitten meidän porukat oli sellainen, että ensinnäkin, että mitä teet. Ja sitten ne oli sellainen, että ei sulla voi olla tommosia tatskoja sitten isona, että niinku ei semmosia voi olla, että en saa töitä. Sitten mä olin vaan sellainen, että musta tuleekin rocktähti. Mm. Sitten mä silloin päätin sen näköjään. Ei mulla kyllä hirveästi tatskoja tullut. No että sä olit tosiaan Talent Suomessa mukana siis 10-vuotiaana jo, joten sä oot ilmeisesti tiennyt jo vähän aikaisemmin, että sä haluat tehdä uraa musiikissa, vai oliko toi hetki se, milloin sulle syntyi päätös siitä? Että no on se kyllä niin kauas, kun mä muistan, että se vähän aikaa sitten mun sisko lähetti kuvan sen jostain ystäväkirjasta, joku tosi vanha, niin mä oon 5-vuotiaan kirjoittanut sen, siinä kysyttiin, että mikä susta tulee isona, niin siinä luki, että laulaja. Eli tavallaan 5-vuotiaana näköjään mä oon jo niin kuin tiennyt sen. No entäs sitten Tuure? Miksi sä lähdit tekemään artistiuraa kaiken tämän muun lisäksi, missä sä oot jo saavuttanut oikeastaan niin kuin tosi isonkin tähteyden? No sen takia, että mä oon synnynnäinen artisti.
aloitetaan vaikka siitä. En mä tiedä, mulla ei ole semmoista, mulla ei ole mitään yhtä hetkeä, missä mä oon jotenkin kokenut sen asian silleen, että okei, että nyt mä haluan tehdä musaa, vaan se on ollut niinku, niin kauan kuin mä muistan, niin se on ollut niinku musaa ollut se juttu. Ja tota, itse asiassa, mä en ole varmaan ikinä puhunut tästä aikaisemmin, mutta tota, ennen kuin mä breikkasin YouTubessa, niin mähän yritin niinku silloin tota, tai okei, en ehkä samoissa määrin mitä sitten myöhemmin, mutta mä olin tota, mä kävin tosi paljon laulutunneilla ja oikeasti? Mä olin musikaaleissa. Ja vähän siistiä. Mä tein niinku, että se musa on ollut mulle niinku aina se iso niinku intohimo. Ja sitten se mikä on niinku hassu ja ehkä tietyllä tavalla se on niinku mun uran niinku, mä koen, että se on se iso plussa, mutta se on myös se iso miinus, että musta tuli ensin sometähti tai sometähti ja sitten sen jälkeen vasta mä aloin tekemään musaa. Se on niinku, se asettaa ihmisille tietyllä tavalla niinku, erilaisia ennakkoluuloja, mutta se ei haittaa mua. Mä rakastan ennakkoluuloja, mä rakastan sitä, että ihmiset epäilee mua ja sitten jossain vaiheessa mä pääsen näyttää ja todistaa ne kaikki luulot vääriksi. Ja nyt tässä vaiheessa voidaan huomata ehkä jollekin niin kuin itsestäänselvä asia, mutta se, että aika niin kuin pienestä pitäen te olette kaikki tiennyt sen, että tämä juttu on se, mitä te haluatte tehdä. En tiedä, pitääkö sen aina mennä silleen, mutta kolmea hyvin erilaista artistia edessä niin yhdistää siis se, että yksi on syntynyt, yksi on 5-vuotiaana, tiedä olevat Ei, mutta siis mä en usko siihen, tota, kun välillä kun niin kuin jotenkin kuulee niitä. Ja lukee niitä sellaisia juttuja, että tästä ihmisestä niinku tehtiin artisti. Mä en usko, että artisti ei voi, niinku, kukaan muu ei voi tehdä sitä kuin sä itse. Että tota, että toki niinku niitä sellaisia esimerkkejä esimerkiksi teinitähdistä, niinku, vaikka joku Justin Bieber tai tota, Britney Spears tai Demi Lovato tai Ariana Grande, ketä tota, niinku, ehkä silleen isot koneistot on niinku, puskenut siinä alussa eteenpäin. Ei ne olisi tuolla tähtitaivaalla niinku, tuikkimassa kirkkaina, jos ne ei olisi niinku, syntyneet artisteiksi. Eikö Bieberkin ole hakannut rumpuisella jostain 2-vuotiaasta siis jotain? Että se on, niinku. Mut miettikää, kuinka, mikä mä eihän? Dude. Kyllä siinä pitää olla skilleen mun mielestä. Ei niinku, tavallaan... Kyllä siinä pitää olla artistille skillei, että se voi tavallaan vaan mennä silleen, että nyt musta tavallaan tehdään tähti. Kyllä sun niinku pitää händlää hommat mun mielestä. Hirveästi ihmiset voi tehdä sen eteen, niin kuin muut ihmiset. Ja mä oon semmoinen, tai mä ajattelen, että ihmiset voi hirveästi niinku tehdä sun artistiuden eteen. Ja ylipäätään se, että sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan, vaikuttaa siihen, että kuinka isosti tai kuinka nopeasti se sun ura niin kuin etenee, mutta se, että kukaan ei voi sitä duunia tehdä sun puolesta. Just niin. Ehdottomasti kombinaatio monia asioita välillä tuntuu oikeasti, että nimenomaan kuun ja tähden asennot vaikuttaa myös siihen, mitä tapahtuu. Ja puhutaan tästä, että ketkä on ollut esimerkiksi teidän uralla, koska sieltä varmasti löytyy kaikilta jotain merkittäviä ihmisiä myös niissä taustajoukoista, totta kai teidän kaikkien niin kuin lahjakkuuden lisäksi. Mutta mua kiinnostaa myös se, että silloin kun jotenkin tämä asia on teille kristallisoitunut tai siitä on tehty se päätös, että nyt mä lähden yrittää tekee niin kuin breikkaamaan artistina ja tekee tätä uraa. Millaisia tunteita se semmoinen, mä en tiedä voiko sitä nivoa niin kuin yhteen hetkeen, mutta ehkä jotenkin semmoinen yleinen fiilis, että millaisia tunteita se päätös ryhtyä artistiuralle on teissä herättänyt? Että onko se ollut semmoinen niin kuin, huojennus, että nyt mä oon vihdoinkin jotenkin saanut siitä selkeyden, että tätä mä oikeasti teen, vai onko siihen liittynyt kenties ehkä jotain niin kuin pelkoakin tai semmoista, että onko se vaatinut teiltä uskallusta jotenkin tehdä se? Mulla oli ainakin, kun oli noita bändihommia ja sillä lailla, ja sitten vasta sen jälkeen ekaa kertaa teki yksin yhtään mitään. Mulla on niin aina ollut ihmisiä, kenen kanssa me ollaan tehty musaa. Niin mä muistan, kun niin kuin mä olin vähän pettynyt siihen, että siitä ei tullutkaan semmoista, että nyt niin kuin semmoista liekeet, vaan enemmän semmoinen niin kuin jännä, diipimpi sellainen tarkoitus. Tai tavallaan sellainen, että okei, niin, että nyt tätä mun pitää tehdä. Mutta sitten kun siihen sekoittuu niin paljon kaikkea sellainen, niin kuin, että okei, miten mä teen nää jutut, että miten tää niinku onnistuu, niin tavallaan ei siinä niinku päällimmäisenä ole ollut ainakaan mulla semmoinen, niinku, että jes, nyt mennään, vaan enemmän sellainen, niinku, että okei. Miten se Etta ja Tuure, onko teillä millaisia fiiliksiä liittynyt jotenkin siihen sen tajumiseen, että nyt mennään, mutta... Toki on jotenkin aika vaikea kysymys silleen, että mikä määrittää se, että nyt mun artistiura on alkanut. Että tuntuu, että tavallaan se on semmoinen prosessi, mikä on jotenkin pään sisällä koko ajan.
Et kyllähän ei tämä ole helppoa, että tämä on tai niinku kaikki tämmöiset luovat ammatit, niin eihän se ole helppoa. Siinä tavallaan joka päivässä niinku käyt sun pään sisällä prosessiin ja en mä tiedä, mitä mä selitän. Tai just toi, koska siis on niinku, tai no, mitä me just äsken tossa niinku, tossa tota, ennen kuin tultiin tähän, niin puhuttiin, siis en mä spoilaa mitään, mitä meidän keskustelut oli, mutta sillä lailla, että kun tähän liittyy niin paljon semmosia, niinku, että onhan tää nyt kuumottavaa sillä lailla. Ja sit tää liittyy siihen. Ja sillä lailla, tietysti sä nyt vaan niinku nautit tästä ja sä oot kuin kasvi ja nää on sun aurinko, mutta tota... Mä haluan kuulla sen hetken, missä Tuure on kokenut, jos olet no, mulla on, kokenut pelkoa. Mulla on kaksi. Mä oon niinku, mä en rakasta tässä maailmassa mitään niin paljon kuin itseni kanssa kilpailu. Se on niinku, mä rakastan sitä niin paljon. Mä saan siitä niinku älytöntä mielihyvää. Mulla on kaksi semmoista, missä mä niinku muistan, että mä oon tajunnut sen, että okei, että nyt mä, että mä oon, että okei, että mä oon artisti. Mä oon oman urani alussa ja sitten, että tää on se, mitä mä haluan tehdä. Silloin kun mä julkaisin mun ekan sinkun, niin tota, mä pääsin varmaan, niin, mä pääsin nauttimaan siitä Spotify ykkössijasta joku 2 viikkoa. Ja mä tiesin sen, että mä olin silloin jo tosi iso juttu YouTubessa ja se oli niinku, jos mulla ei olisi ollut sitä, mä en olisi päässyt edes Spotify top tonnilistalle mitenkään. Täysin, siis 100% syy siihen, minkä takia se biisi siellä ykkösen oli se, että ihmisiä kiinnosti. Ja mä olin niinku, toisella niinku, platformilla ja alueella niinku, jotenkin kerännyt niinku, kiinnostuksen itseäni. Mutta mä tiesin, että et se ei tule meneen niin, että et mä voin tehdä ihan mitä vaan ja pierasta siihen mikkiä ja julkaista sen. Ja että et se tulee menee ykköseksi. Että se ei mene niin. Ja se on mulle semmoinen, mä en ole edelleenkään sen jälkeen, eikö sun hävetä jälkeen, mä en ole sanonut kertaakaan ykkössiä. Ja se on semmoinen, että mä niinku, se on niinku, se antaa mulle hirveästi semmoista niinku, mitä mä haluan tehdä. Mutta ehkä se semmoinen iso juttu on ollut se, että mä olin tota, ihana ihminen, tota, usein minua häneen verrataankin tota, Antti Tuiskun hartsulämppärinä viime keväänä. Ja tota, siinä hetkessä, kun mä tota, no muthan vietiin, tää on sit jo tarina erikseen, mutta mut vietiin ambulanssilla sitten se mun lämpäyksen jälkeen pois, että mä pyörryin sinne. Mutta tota, joka tapauksessa jotenkin sen oman lämpäämisen aikana ja koko se, kun tsekkasi sitä meininkiä siellä ja näki sitten sieltä sairaalapelistä niitä videoita, niin jotenkin se, kun mä katson Antti Tuiskua ja mä oon silleen, että niin, että onhan toi hyvä, mutta että nämä ihmiset ei ole nähnyt vielä mua ja että ne ei ole nähnyt vielä mitään. Ja että mä vedän 150 kertaa joskus paremmin. Se on se, että siihen hetkeen mä haluun. Ja sinne mä vedän. Mutta se on jotenkin, mä vaan koen sen asian, tai silleen niinku, mä jossain kohtaa häpesin sitä niinku, että et kuinka paljon mä niinku jotenkin uskon itseeni ja kuinka paljon mä niinku oikeasti luotan siihen, että et kuinka hyvä mä oon. Mä häpesin sitä yhdessä vaiheessa tosi paljon. Ja se on edelleen silleen, niin kuin mun molemmat kulmakarvat menee niin kuin näin, kun mä sanon sen. Mutta silleen, niin kuin, kyllä mulla on erittäin vahva luotto siihen, että iso juttu ei tulos. Mutta se on niin kuin, ja sit mä jotenkin ajattelen sitä vielä silleenkin, että ne on mun unelmia. Ja että mä haluan tehdä niin kuin kaiken niiden unelmien eteen, että ne tapahtuu. Mä en kestäisi sitä, että ne ei tapahtuisi vain sen takia, että mä en olisi yrittänyt. Ja mä koen, että toi on se asia, mikä liittyy siihen niin kuin artistiuteen. Tosi hyviä keloja ja niin kuin toi, että se on toisaalta, niin kuin kuten Etta sanoi, että joka päiväinen periaatteessa vähän semmoinen kela ja kamppailu sen kanssa. Toisaalta toi, että varmasti niin kuin jokaiselta teistä, vaikka te ette sitä pystyisi noin suoraan kuin Tuure sanoo, niin löytyy se vankkumaton usko siihen omaan juttuun, koska joo, jos ei sitä tietenkin olisi, niin mitäänhän ei tapahtuisi. Mutta mä tunnistan myös ton, mitä esimerkiksi Etta sanoi, että se on niin kuin, tunnistan myös ton, että ei, mä en ole niin naivi, että mä jotenkin... Toki. No mutta ne, mistä asioista lähdetään liikkeelle, voidaan varmaan kaikki olla yhtä mieltä siitä, että kyvyt ja taidot, ne pitää tietenkin olla. Se artistipaketti pitää olla kunnossa ja artistin pitää varmaan myös aika tarkkaan tietää, mitä hän haluaa tehdä. Koska jos sekin on vähän semmoinen asia, että no kokeillaan tätä ja siinä mennään, ei se artisti tekijä itse edellä, niin tuntuu, että siitä jää aika nopeasti kiinni. Että se pitää tietää, mitä itse haluaa tehdä. Mutta sitten kuitenkin, niin kun artistilla on
tieto siitä, mitä hän haluaa tehdä, hän on kyvyt ne tehdä, niin se ei, voihan se ihannetapauksessa nykyään varsinkin kaikkien niin kuin SoundCloudien tai YouTubien avulla, niin sekin saattaa jo riittää, mutta usein siihen ehkä tarvitaan muutamia henkilöitä auttamaan. Some voi olla tietysti ihan henkilökohtainenkin sellainen apuna, mutta aika monella sitten jossain vaiheessa, kun homma lähtee käyntiin, niin messiin tulee joko levyyhtiö, sieltä ehkä promotiimi, jopa manageri, ATR, sun muuta, ja mietitään sitä, että mikä tämä sun artistiuran juttu nimenomaan voisi olla. Niin mua kiinnostaa tosi paljon tietää se, että mihin te Etta Tuure ja Eetu koette, että te olette tarvinnut apua teidän uralla. Mä tarttin niinku, silloin kun me perustettiin se Kauniit ja uhkarohkeet, niin se oli oikeastaan sellainen, ilman sitä en mä olisi päässyt minnekään. Mä olisin jäänyt himaan ja tehnyt semmoista omaa versiota jostain paprusta, mitä kukaan ei halua kuulla. Ja sitten mä tarttin sen siihen jeesiin, että mä rupesin oikeasti ymmärtää sen, että niinku, ensinnäkin, että mitä oikeasti niinku yleisesti jengi haluaa kuulla. Ja myös sen, että siis sehän on kaikista siisteintä tehdä jotain, mitä jengi haluaa kuulla. Koska mä oon kuitenkin sellainen niin kuin taustaltani aika sellainen pikkupunkkari, niin sitten niin se, mihin mä ihan yksinkertaisesti tarvin jeesiä, oli se, että niin kuin joku, ja ne oli niin kuin just Kaunarit ja sitten niin kuin lisäksi just noi Henkka ja Juunas, jotka tuotti, ja sitten Lasse ja Jusu, meidän manageri, niin kuin sieltä rupesi niin kuin itää sellainen, että niin kuin, aa joo, että sehän on oikeasti aika sairaan siistiä tehdä jotain, mistä niin kuin mahdollisimman moni dikkaa. Ja sitten jos sen pystyy tekemään jotenkin sellainen coolisti ja uskottavasti ja sellainen, että, siinä, niin kuin, että se on omaehtoista kuitenkin, niin sehän on just parasta. Niin eli toi ei ole sitten kuitenkaan ristiriidassa sen kanssa, mitä mä äsken sanoin siitä, että sen pitää olla jotain, mitä artisti itse haluaa tehdä, eikä jotain sellaista, mitä oletettavasti ei, yleisö haluaa kuulla. Ei, että se mulla oli niin kuin yksi käänteen tekevä keskustelu mun yhden hyvän ystävän kanssa, kun se, ja mä en ollut vielä niin kuin, mä olin aloittanut niinku tekemään noita mun omia juttuja, mutta mä en ollut saanut vielä niinku oikeastaan yhtään hyvää biisiä tehtyä. Mä olin tehnyt jonkun verran, jonkun muutaman biisin, mutta en vielä yhtään hyvää. Ja sit me keskusteltiin kompromisseista. Ja sit se sanoi sillä lailla, että jos sä teet ne kompromissit itse etukäteen, niin silloinhan ne on vaan peliliikkeitä. Sit mä olin sillä lailla, wow. Ja sit mä sain kirjoitettua hyviä biisejä. Tai sellainen, koska niinhän se on, että se ei, niin kuin, sun pitää osata myös niin kuin, vähän lukea itseäsi ja pelata sitä niin kuin, isompaa kuvaa sillä lailla, että niin kuin, kaikki ei tuu menee niin kuin sä haluut, niin laita ne menee edes sillä lailla, että sä oot tyytyväinen ja voit seistä sen takana. Mä en niin lumautuneena kuuntele tätä kaikkea, että mä unohdin tyystin, että mikä tämä kysymys oli. Sitä, että missä sä oot, Tuure, tarvinnut apua sun artistiuralla? No, sanotaan, että silloin no siis isoin apu, mitä mä oon tarvinnut, on ylipäätään ollut silleen niin kuin oikeat tekijät ja hyvät tyypit mun ympärillä. Et silloin, kun mä oon ikuisesti henkilö, jolle on niin kuin kiitollinen, Pekka Ruuska, mun eka aetteri, joka on mut sainannut. Ja mikä on hauskinta, on siis se, että kun mä oon mennyt Kaijulle laulaa Pekan kanssa ekaa kertaa Juha Tapion laulukirjasta, niin se ei ole tiennyt, kuka mä oon tai mitä mä teen. Ja se on siisteintä, että mä oon saanut tehdä sen ihmisen niin kuin vaikutuksen silleen. Oikeasti. Se on siistiä. Mutta se, että et oikeat tyypit, hyvät tekijät, hyvät biisinkirjoittajat, ketä on siinä hetkessä, kun mä en oo, no nyt Vihan rakastaa sua, mun uusin sinkku. Se on eka biisi, missä mä oon suostunut tai halunnut niinku, olen silleen niinku ansainnut sen, että et mun oma nimi löytyy biisin tekijätiedoista kirjoittajana, mutta että hirveän hienosti niinku ihmiset on osannut niinku mun storeja, mun tarinoita ja mun fiiliksiä silleen niinku pukea sanoiksi ja kappaleiksi ja tehdä biisejä. Ja se on semmoinen, mistä mä oon niinku Saara Törmä ja Akurannilla ja Tido ja Jurek ja noin kaikki, niin kyllä mä oon tosi kiitollinen niille. Ja ne on ollut niinku semmosia tyyppejä. Mulla on pakko sanoa, että sä oot myös ihan sika hyvä. Tai siis sellainen, se mitä me ollaan pari kertaa tehty. Milloin tehdään lisää? Mutta niin, sä oot myös ihan sika hyvä siinä niinku sit tavallaan kirjoittajan perspektiivistä. Niin sunkaan on ihan super helppo tehdä se, koska niinku sä vaan, sulla ei ole mitään filtteriä.
Ja se on niinku paras juttu, mitä voi olla, niinku, kun tekee toiselle artistille. Sillä että sit sä vaan niinku rupeet, ja sit voi vaan käytännössä niinku laittaa ylös asioita ja fiiliksiä ja olla sillä lailla, että no niin. Mm. Ja mulla on tosi, mulla on se, ne on välillä tosi jännittäviä ne, no nykyään mä siis käytän joka päivä, mun lempiharrastuksiin kuuluu se, että mä illalla laitan kynttilät palaa, otan teetä ja istun alas ja sit mä niinku alan kirjoittaa. Ja sit mä kirjoitan niitä mun ihan helvetillisiä paskaräpellyksiä, mitkä on semmoista niinku ihan hirveet rimpuiluja, ihan jäätäviä, mistään ei saa mitään kiinni. Mut sit sä et saattakin syntyä vaikka vihan rakastaa sua kertsi. Ne niinku tollaset onnistumisen fiilikset niinku on jotenkin myös ehkä se, mikä pitää sit kiinni koko tosta touhus. Mut se, että mä, että vaikka ei ehkä niinku ole ollut sillä tavalla skillsseen niinku kirjoittaa niitä biisejä niinku alusta loppuun itse, vaan että siihen on tarvinnut ihan älyttömästi apua, niin se mikä siinä on kuitenkin auttanut on se, että mä tiedän tasa tarkkaan, mitä mä haluan tehdä. Ja kun mä kuulen jotain, että joku kirjoittaja on silleen, että olisiko tää, jos mä en tykkää siitä, niin mä heti silleen, no, tehdään uusiksi. No että sut taas löydettiin sun some rap-videoiden perusteella. Ville Galle pisti sulle yhtäkkiä vaan viestiä. Ja sä vaikutat kyllä kans siltä, että sä todellakin tiedät, mitä sä haluat tehdä, mutta poikiks toi jotain sellaista, mikä on sua auttanut? Tai oliko se itse silleen, että sulla oli jo valmiit kuviot ja sit näin vaan kävi? Vai onko ollut joku juttu, jossa sä oot kokenut tarvitsevas kans apua? Kyllä mä koen jotenkin tavallaan se koko tiimi, joka on niinku tässä mun takana, että se on niinku se, tavallaan koko ajan tarvii apua jossain, se on tavallaan se niinku selkäranka ja mä oon vaan se niinku pää, että kyllä niinku henkinen tuki, niinku just mun manageri Karla, että kyllä se tavallaan niinku, se on semmoinen niinku henkinen tuki, että kun se, mä oon vähän tämmöinen, tiedätkö, mä oon vähän vaikea ihminen, niin sit mä tiedän, että sit kun mä sille soitan, niin sieltä, tiedätkö, tulee silleen, puhelun jälkeen onkin silleen, että okei, että ehkä elämä ei olekaan niin vaikea, että jotenkin, no tietenkin niinku koko tää kaikki Ville Galle. Mä ilman sitä, jos se olisi laittanut viestiä, niin eihän olisi tässä. Että tavallaan tuntuu, että niinku, niin, se on vaikea ehkä. Et sä olis. No en mä tiedä. Ehkä voisi mennä eri reittiin, mutta jotenkin, että nyt mä koen, että mä oon just niinku tehnyt just ne oikeat asiat, mitä mä oon halunnut tehdä. Jotenkin toi on aika vaikea kysymys, niinku, että mihin mä oon tarvinnut apua. Tuntuu, että niinku kaikkea. Musta jotenkin ei ole yhtään niinku outoa, että sä sanot sen tai silleen, eikä se ole mikään häpeä myöntää. Koska mistä sä voit tietää, jos sulla on skillsit tehdä räbää ja musaa, mutta et mistä, sitä mä oon just aina ihmettänyt, että niin kun, et useinhan artisteilla on just tiimi, koska ne tietää sitten taas, miten musa-bisnes toimii tai se, että mitä gamea mahdollisesti on pakko vaan pelata tietyn verran. Niin kun, että toki niin kun on artisteja, jotka haluaa myös täysin yrittää pysytellä independent ja kaikkien näiden asioiden ulkopuolella, mutta kyllä se varmaan jollain tavalla meitä artisteja koskettaa. Mutta te olette myös siitä kiinnostavia, että te olette kaikki niin kun enemmän tai vähemmän silleen isohkon tai ison levyyhtiön suojissa. Onko tämä teille ollut tärkeää, koska kuitenkin toinen vaihtoehto olisi myös tehdä enemmän independenttinä näitä hommia, mutta teillä on aika isot tahot ja isot tiimit myöskin tuolla taustalla koko ajan tätä hommaa duunaamassa. Siis niin tärkeää, että ei sitä voi oikein sanoa kuvailla. Niin, on se aika sellainen tavallaan se koti, missä tämä artistius asustaa. Kyllä. Tavallaan, että se niinku, sillä on ihan sairaasti väliä ensinnäkin, että millaisia tyyppejä siellä on, mutta sitten myös ihan se, niinku, että onko just se labeli sulle oikee? Musta tuntuu, että me ollaan kaikki tosi oikeissa mestoissa myös. Mulla on kans semmonen fiilis. Ja jotenkin semmosissa just tilanteissa esimerkiksi, että siinä kohtaa kun vaikka julkaisee musa, ja sitten kun sul paukahtaa sun niinku promokalenteri, että mitä kaikkea sä että mihin sä pääset promoon, mihin kaikkiaan sä pääset niinku puhua sun musasta ja uudesta musasta. Jotenkin siinä vaiheessa mä katson vaan silleen, että toi ihminen on niinku käyttänyt hirveästi aikaa siihen, että se on niinku etsinyt mulle nämä eri kanavat ja niinku ajat, milloin mä pääsen niinku tuomaan niinku mun juttuu eteenpäin tai niinku ihmisten kuultavaksi. Ja sitten jotenkin mä ajattelen sen asian niin, että jos mä en olisi esimerkiksi levyyhtiössä, niin mun promokalenteri olisi varmaan aika vitusti tyhjempi, mitä se on niinku. Siis toi on niin kuin mä en vieläkään päässyt siitä yli, että tuolla on ihmisiä, jotka tekee töitä. Älä. Sen eteen, että sit mä vaan niin kuin teen näitä mun juttuja tälleen ja sitten jengi sellainen häärää ja käyttää ihan sikana energiaa aikaa. Sitten johonkin niin kuin vaan sellainen,
se on välillä, edelleen välillä vaivaannuttavaa sellainen. Onko niin mä tämän arvoinen? Niin. Mistä mun toki häärähtää? Niin just sillä tavalla, että hei, on tuossa noita muitakin. Eikö teillä ole kädet täynnä jo niiden kanssa? Ei. Se no kaikille tuommoista paikkaa ei kuitenkaan siunaannu, joten jotain olette selkeästi tehneet oikein. Ja nyt saakin sitten, olette vähän tässä jo toisianne kehunut, se on myös hieno juttu ja puhutaan siitä, että millainen henki alalla vallitsee uusien artistien kesken kanssa tänään. Mutta mua kiinnostaa myös se, että tässä vaiheessa teidän artistiuria, niin mistä te olette erityisen ylpeitä tähän mennessä? Vetta, aloita vaikka sä. Ehkä erityisen ylpeä mä oon niin koko tässä mun tavallaan matkasta, niin kuin ensinnäkin just se, että mä aloitin räppäämisen varmaan 1,5 vuotta sitten. Ja niin kuin se, minkä niin kuin matkan mä oon mun sisällä ja se, miten mä oon ollut niin kriittinen itselleni, että miten se on tavallaan jotenkin palkinnut mut sillä, että mä oon kehittynyt niin nopea. Ja oikeasti kaikki mun biisit on niin kuin, mä tiedän, että kaikki mun biisit on vaan minä ja mun tuottaja. Me ollaan siellä niin kuin, kaikki ne lähtee musta jotenkin koko se niin kuin, että miten mä oon jaksanut niin kuin tehdä. Tiedätkö, on niitä päiviä, kun ei lähde tekstiin. Mä oon siinä sohvalla silleen, mutta sitten mä tiedän, että sekin on vaan se tarkoittaa vaan, että taas kehittyy. Että ehkä ylihuomen tuleekin se, että se alkaa pulppua. Että jotenkin se, miten niinku, mä oon ylpeä itsestäni. Nice. Jos sen sanoo tolleen. Tulee mieleen yksi Emma Gaala puhe, jossa vuoden tulokkaana palkittu Vesta sanoi, kiitos minä siitä, että olen eikö oikeasti, uskaltanut just luottaa, niin. Muistaakseni jotenkin näin se meni. Mutta, niin. Ja se on aivan totta. Jep. Se oli mun mielestä hienosti sanottu Vestalta ja toi on mun mielestä hienosti sanottu sulta. Mun täytyy suitsuttaa, siis sun uusi EP on ihan prima. Kiitos. Se Fani ja sitten Kymppi on ihan mun niinku, ihan, nice. Kiitos. Ihan listoilla. Ihanaa. Ai mistä on erityisen ylpeä? No kyllä mun on pakko sanoa, että yksi varmaan asiasta, mistä mä oon eniten ylpeä koko tässä, tai asiasta, mitä mä oon tehnyt, niin on kyllä koko lätkäjätkä Ville, niin kuin brokkis. Se oli kyllä. Ja se on, niin kuin, se on semmoinen, että musta oli siistiä jotenkin tehdä musakentällä jotain niin kuin sellaista, mihin ehkä kukaan muu ei ole aikaisemmin niin kuin samoissa mittakaavoissa niin kuin uskaltanut tai välttämättä halunnut niin kuin tarttua. Ja se on muutenkin, siihen liittyy niinku koko, no totta kai koko se keskustelu, mikä siitä nousi ja se oli niinku, musta oli ihanaa aloittaa se. Mutta ehkä se, että sen biisin kohdalla mä oon myös niinku jotenkin, sitä biisihän ei, että miten suoraan tämän voi sanoa, ilman että mä en saa vihasta puhelua, mun levyyhtiö olisi halunnut julkaista toisen biisin, mutta mä sanoin, että niin kauan kun mä julkaisin tätä biisiä, niin mä en julkaisin teidänkaan mitään. Oho. Ja sit me julkaistiin Lätkäjät Keville ja mä oon niinku enemmän kuin kiitollinen just ehkä itselleni siitä, että mä oon jotenkin ollut niin vitun raivostuttava ja niinku itsekäs siinä kohtaa. Mitä olla? Mä muistan se energia, mikä sulla oli. Meillä oli nyt just silloin sessio. Mä koen tietysti autossa, mä muistan. Sitten sä olit niin ylpeä siitä. Sä olit vaan niin sellainen. Sitten olihan se, pakko sanoa, että mä olin siinä vaiheessa sellainen, että niinku, et itse sä oot kyllä jonkinlainen somenero myös, siis koska oli, niinku onhan toi ihan. Mä olen tarkkaan miettinyt kaikki, että joo, että sit kun mä menen Embuske Veitola Salmiseen, niin sitten mä menen somen pelipaita päällä ja mä haluan, että siellä selässä lukee kakkonen. Sitä mä en lähde nyt enempää avaa tässä. Ja mä olin miettinyt todella tarkkaan sen, niin kuin, että sä miten mä haluan sen. Selitit mulle niistä shortseista ja mä selitin kaiken. Mä selitin aivan kaiken. Ja silleen, se oli niin kuin, mä olin todella tarkkaan harkinnut ja miettinyt sen, että miten mä haluan sen, niin kuin, sen jutun tehdä. Ja siitä mä oon kyllä erityisen ylpeä. Ja toi on mahtavaa, miten niin kuin susta Tuure nimenomaan näkee ton sen, että sit mihin asioihin sulla on niinku erityisen paljon silmää. Sä hallitset somea ja tommoista niinku myös sitä ns. Niinku ulkomusiikillista puolta aika äärimmäisen hyvin. Ja silläkin saattaa olla, kuten ollaan nähty, niin ihan äärettömän iso merkitys. Mut Eetu, mistä sä itse antaisit itsellesi kehuja tässä vaiheessa? Mikä on sun suurin onnistuminen? No varmaan oikeasti ihan to be honest, niin se, että mä en jossain vaiheessa luovuttanut. Mulla on, koska niinku, tavallaan mä koen niin, että tänne ei pääse ilman, että ottaa pari kertaa turpaan. Ja jos on päässyt, niin sit se on tulossa. Tää on hyvä. Että se vaan menee niin. Että se ei
se ei toimi niin, että menestyy jossain niin, että ei niin kuin epäonnistuisi ihan sairaan monta kertaa enemmän kuin yleensä ihmiset epäonnistuu missään tavalla, että niitä täytyy olla. Niin tavallaan se, että, niin kuin, että jossain vaiheessa tuossa niin kuin oli vaan sellainen, että no okei, okay, no niin, eteenpäin uutta. Ja sitten sit niin kuin se oli se, mikä toimi. Eli sitten se, että teki yksin. Ja sitten siitä aasin siltä, niin olen kyllä oikeasti aika ylpeä siitä, että mä päätin, että ja mä en ole niin kuin mikään ammattituottaja. Oikeasti sillä lailla, että mä oon hyvin harrastelijatuottaja mun päässä ainakin. Niin se, että sit mä päätin, että okei, no, että mä tuotan sit vielä kaiken itse. Että mä kirjoitan kaiken itse ja mä, niin kuin, että mä, että mun eka levy on vaan mua. Niin kuin, että joku miksaa ja joku masteroi, mutta kaikki muu mun tekemään. Mikä sinänsä on typerä itseisarvo musiikin tekemiseen, koska kuitenkin jengissä syntyy hienoja juttuja. Mutta sitten taas se, että niinku jostain syystä mulla oli tommonen tarve tehdä noin. Niin. Ehkä mä oon siitä ylpeä. Eli toisin sanoen mun levystä. Sä voit myös olla tosi ylpeä siitä, että sulla on taitoja niinku mahdollisuus tehdä toi noin. Että sä pystyt tekemään sen kaiken niinku niin. Itse. Koska se, niin, että koska joo. Niitä on ihan niinku, mä veikkaan, että jos tota, miten Lady Gaga sanoisit, että jos huoneessa on 100 ihmistä. Niin tota, että Lady Gaga on yksi syy, miksi niin mä oon tota, niin sä, mä veikkaan, että sä saattaisit, jos olisi 100 artistia, niin tota, aika pienellä poppoilla sai sitten jakaa noita. Ja samaistuu keskenään. Ihana. Ja toi on hienosti sanottu, vaikka totta kai siis, eihän yleensä mikään elämässä tapahdu niin kuin suoraviivaisesti kohti tähteyttä, mutta toi, että moni voisi ehkä teistäkin ajatella, että no sinne ne on vaan singahtanut hyvän tiimin kanssa ja näin poispäin. Lahjoja totta kai on, mutta että te olette esimerkiksi siis kaikki ilmeisesti ottanut turpaan jossain vaiheessa. Tämä on hienoa rehellisyyttä. Ja tota, mulla on ehkä silleen, mä en ole ottanut silleen, että mä oon ottanut niinku henkilökohtaisessa elämässä. No mutta sekin. Tosi koska, paljon, mutta silleen just toi mitä sä sanoit, että epäonnistumisia tulee ja sitten jos niitä ei tule, niin sitten ne on tulossa tai jos ei ole tullut, ne on tulossa. Niin mä itse just mietin silleen, että tämä on kaikki vaan niinku silleen omalla kohdalla mennyt niin vitun nopeasti eteenpäin näin vaan niinku. Musta tuntuu, että kaikki on niinku tai kaikki tämä, mitä on tapahtunut, on niinku juossut silleen joku kilometrin musta edelleen. Mä oon vakoittanut niinku räpiköidä ja pysyä perässä. Niin mä venaan sitä, että koska tota tulee se hetki, kun mulle tulee semmoinen niinku olo, että okei, että nyt mä niinku ekaa kertaa silleen kunnolla jotenkin epäonnistunut. Mä ehkä silleen niinku oikeasti mietin sitä silleen, että se on jotain semmoista, niinku, että sit kun sen kokee, niin sit varmaan oppii aika paljon. Mm. Oppii itestä. Plus, että asenteestahan se on kiinni myös. Musta tuntuu, että sun niinku asenne elämää ylipäänsä on sellainen, että joitain juttuja, mitkä joku saattaisi ottaa hirveänä epäonnistumisena itselle, niin sä osaat käsitellä sen sellainen, niinku, että okay. Yleensä mä vaan teen siitä jonkun somedraama ja käännän sen eduksi. Ja toisaalta sitä epäonnistumista ei voi pelätä etukäteen, koska muuten ei ikinä tule mitään saavuttaa. Mutta selkeästi pitää olla valmis kestämään paljon asioita, myös niitä epäonnistumisia. Totta kai myös kun ammatti on julkinen, niin se on julkisuudessa monesti sitten niin kuin arvioidaan ja arvostellaan sitä teidän hengen tuotostanne. Sen lisäksi, että on paljon semmoista, että pitää olla kanttia, niin onko jotain asioita, josta te olette ollut valmiita luopumaan teidän artistiuran takia? Yksityisyys. No sulla se tietysti on ollut jo aika kauan tosi se on eri semmoinen juttu ton niinku tubettamisenkin takia. Se on kyllä semmoinen, niinku, että ei tietenkään, eihän yksityisyydestä voi niinku 100% tietenkään luopua. Ja jos luopuu, niin se on sairasta. Mutta tota, kyllä tietyissä määrin niinku, jotenkin kyllä siitä semmoisesta, siitä on joutunut luopua. Tuo on kyllä aika, niin kuin mä en voisi kuvitella. Se on aika raju kyllä. Koska mä en ole julkissa, sä oot, niin sitten toi on vaan sellainen, että mun on tosi hankala, niin kuin, että toi on ihan sairasta. Ei, mä koen, että tota, että se, mä oon niin silleen, niin kuin, että toi niin kuin, että kun se niin kuin, että musta tuntuu, että artist, niin kuin silleen perinteisillä artisteilla on niin kuin, sehän on niin kuin, ajatellaan jopa, että se, että
että sä et kerro itsestäsi oikeastaan mitään, että se on niinku todella kiinnostavaa ja koukuttavaa. Niin sehän tarkoittaa myös toisaalta sitä, että sulla on ihan älytön muuri sun edessä ennen kuin päästään niinku sun niinku henkilökohtaisuuksiin kiinni. Mut sit taas silleen itse jotenkin niinku, musta myös siistiä edustaa sitä sellaista artistiutta, että mä en ole mikään mysteeri, että et se on niinku musta myös cool, mutta tota, siinä vaiheessa kun sä niinku kerrot silleen sosiaaliseen mediaan ja ihmisille annat niinku vaan silleen niinku oikeastaan melkein kaiken, niin se on välillä tosi raadollista ja raju. Mutta mä tykkään puhua niin paljon itsestäni, että en mä osais olla hiljaa. Tähän on tultu. No mitäs Etta ja Eetu, onko teillä jotain asioita, jotka on joutunut väistymään näiden unelmien tavoittelemisen tieltä? Mä sanoisin, että ehkä semmoinen niinku tietynlainen mielenrauha. Jotenkin tuntuu niinku varsinkin mulla nyt, kun mä oon niin jotenkin siinä omassa musassa niin kiinni, että kun mä menen yölläkin nukkuemaan tälleen, niin mä mietin jotain lainia, mitä mä en keksinyt. Silleen, että mä koko ajan tiedän, että se koko ajan siellä pään sisällä käy ja jotenkin stressaa ja mäkin oon semmoinen, niin kuin, mä oon niin semmoinen, tiedätkö, yliajattelija. Niin sit vielä kun on tämmöinen niin kuin artisti, niin sit jotenkin se, että olisi niin ihanaa, tiedätkö, tois se mielenrauha silleen. Mut ei oo. Se on ihan hyvä kela, että pystyykö sitä niin kauan kuin kuitenkin ainakin mä koen, vaikka en nyt artisti olekaan, että se on varmasti semmoinen aika vahvasti eteenpäin ajava juttu koko ajan. Että koko ajan vähän niin kuin tavoittelee jotain, vaikka ne ei olisi konkreettisia siis mitään, mä en puhu listasijoituksista, vaan jotenkin sitä niin kuin taiteellista luomusta, mikä sieltä on tuloillaan. Niin mä en tiedä, onko sitä mielenrauhaa, onko se sitten ikuisiksi ajoiksi, tosiaan onko siitä luomusta. No mutta ehkä sekin on niin kuin ihan siitä sun mindsetistä kiinni, niin. Mutta kun mä oon tämmöinen ihminen, niin mulle se on, mä oon jotenkin tosi semmoinen. Onko sulla paikkoja tai niinku hetkiä tai tilanteita tai ihmisiä, jotka saa sut niinku kuitenkin jotenkin pois siitä? On. Esimerkiksi, niin, tämä on jotenkin hauskaa, mun paras ystävä. Se tulee hakemaan mut sen autolla, sitten me ajetaan jonnekin parkkipaikalle ihan mihin vaan. Sitten me vaan kuunnellaan musaa ja tiedät sä ollaan ja mä näytän sille jotain mun ideoita. Ja sitten kun se on, tiedät sä, se on hyvä, että sulla on yksi tommonen, joka ei ole tavallaan musa-alalla. Tai se on siis niinku ulkopuolinen korva. Se on pakollista. Niin sit se on niinku, se on jotenkin niinku ystävät ylipäätänsä niinku, niin kyllä ne niinku puskee eteenpäin. Toi on kyllä tosi hyvä toi mielenrauha. Koska toi, niin kuin, toi on se. Tietyllä tavalla niin kuin on joutunut hyväksyä sen, että tässä tavoittelee jotain, mikä ei tule ikinä tekemään onnelliseksi. Mm. Että se pitää löytää jostain muualta, mutta tätä on pakko tehdä silti. Tavallaan, että niin kuin, en mä tiedä, onko sitten toi vaan sellainen, että mä, ehkä se on vaan sitten mun tapa mites katsoa. Mutta, no tavallaan se, että niin kuin, ihan sama vaikka mä voittasin 20 grammia, niin ei ne tuo niinku sit kuitenkaan sitä oikeasti sitä onnellisuutta, mitä ihminen kaipaa. Mutta it's the next best thing. Niin sitä on vaan pakko jahtaa. Ja sit siinä just menee niinku myöhemmin sit varmasti meilläkin, ja sulla vähän on jo mennyt varmaan, mutta sellainen yksityisyys ja sit niinku nimenomaan mielenrauha. Ja sit yksi niinku sellainen raju juttu, mikä mä oon konkreettisesti huomannut, mikä ei onneksi ole vielä sellainen isosti, mutta oikeasti niinku kalenteri täyttyy. Varsinkin kun sit niinku touhuaa muutakin kuin niinku tätä omaa artistiuraa ja sit niinku sit vaan liian usein joutuu niinku parhaille ystäville olemaan sellainen niinku, kun ne on sellainen, että hei, meillä on nähty 4 viikkoa, sellainen, että oho, sori. Toi on kyllä pysäyttävää, Eetu, mitä sä sanoit tuosta, että tästä tämä asia ei niinku ole se, joka koskaan tekee onnelliseksi. Olisiko siinä niin kun sit kyse jotenkin just siitä, että toi ehkä ajatus, mikä mulla oli, vaikka mä nyt en artistina ole mitään tiedäkään, että kun koko ajan ns. Tavoittelee jotain tai tekee sitä uutta vielä toiseksi syntymätöntä juttua, että sitten kun se on valmis, niin kun se ei ole mikään maali, johon ei päästä ei lopullisesti. Ei ole maali. Niin, just näin. Ja siis on se myös sillä, että sit siinä vaiheessa, kun sä oot tyytyväinen, niin lopeta. Mun mielestä ikinä ei voi, niin sanos, tota. Jep, ikinä ei voi saa olla tyytyväinen. Jep. Mulla on semmoinen naivi ajatus siitä, että mulla on semmoinen niinku, no ei ole mitään listaa siis, mutta et omassa päässäni on ne semmoiset tietyt asiat, joita haluan niinku omassa niinku artistiudessani tai sen kautta saavuttaa. Mutta mulla on semmoinen niinku ajattelutapa, että mä toivon, että
että mä pääsen tästä artistiuden, mä saavutan ne jutut, mä pääsen tästä artistiuden piinasta joskus pois. Mä voin muuttaa mun Olympiastadion rahoilla Espooseen johonkin ihanaan omakotitaloon, ottaa kultaisen noutajan ja leikkaa nurmikkoa ja elää niinku normielämää ja poistuu julkisuudesta. Ja. Siis mullekin on sellainen, mä en jaksa odottaa, että sit kun on niinku, ei tyytyväinen, mutta sellainen niinku done. Mm. Mä just mietin välillä, muistatteko ne vaikka ne artistit Sean Kingston ja Tayo Cruz, eihän niistä kuulunut mitään. Mm. Niillä oli se ihan hullu, tiedätkö, kausi, kun ne teki ihan sikan hittejä. Niin ja nyt ne varmaan elää tuo jossain hitto. Ei, just toi. Jotain kingia. Mahtava niin ristiriita tässä, että niin kun Tuure, sä sanot, että sä oot syntynyt artistiksi, että et ei ole ollut muuta vaihtoehtoa oikeastaan, että ja etukaan kuin tehdä tätä. Ja sit samalla sä haaveilet siitä, että sun artistin piinasta pois. Ei, mutta siis se on asia, mihin mä koen, että mä oon syntynyt siihen. Mä oon silleen, niin kuin, että tää on se juttu, että mitä mun täytyy tehdä, jos mä en tee tätä, niin mä en ole onnellinen. Mm. Mutta se on myös niinku nimenomaan se, että niinku, siis se, mitä niinku, miksi mä niinku ihan hirveästi siis ihailen niinku Cheekkiä siinä niinku sen hommassa, mikä oli ehkä nimenomaan se, että et, no mä en ymmärrä sitä räppäreiden leveilyä, mä jotenkin niin, se menee mulla niin ohi täältä Ilseä, mut se on musta cool. Se on tyyppi, joka niinku flexaa koko ajan. En mä flexaa. Etpä. Mut siis mä tarkoitan sitä, että kun Cheek sanoo silleen, että mulla ei oo enää mitään, mitä mä voin niinku saavuttaa tai tehdä. Vittu on. Sulla on asiat, mitä sä voit tehdä, mut sä oot tehnyt ne asiat, mitkä sä halusit tehdä, mitkä teki sut onnelliseksi, ja sit sä lopetat. Toi on mun mielestä oikein, just toi, että sit osaa niinku, tai just, kun ei se on niinku, musta tuntuu, että se on myös sellainen, en mä tiedä, mä en puhu sun puolesta, mutta mulle ainakin toi, koska mulla on toi sama kela sellainen, että en mä niinku, kyllä mä tuun aina musaa tekee, että kyllä musta olisi ihana olla semmonen jonkinlainen Vesa-Matti Loiri-hahmo, siis niinku sellainen, että pystyy tekemään sit vielä niinku sairaan siistejä juttuja ihan niinku, niin kauan kuin vaan on, mutta niinku sit semmonen, että se milloin painetaan täysiin, niin sitten, että sille on joku se aika. Mm. Jep. Koska tavallaan myös, niin kuin, että ehkä se on semmoinen jonkinlainen loppuloma sitten siellä jossain, että nyt vaan painetaan, niin kuin, nyt vaan painetaan ihan täysiin, ja sitten kun on 60, niin sitten voi ottaa vähän iisimmin. Tämä on just tämä itse asiassa nyt näiden kaikkien sanojen jälkeen, mitä sanoin, niin pakko palata tähän vielä sen takia, että ettei synny ristiriitaa, koska just jossain haastattelussa sanoin, että tämä on olevani seuraava Kaija K. Veteli oli 60-vuotiaana hartsoja. Mä uskon, että jos semmoiseen pisteeseen pääsee, niin se on se, mitä siihen jää riippuvaiseksi, sä et halua lopettaa. Ja jotenkin mä aina yritän vaan, että mä voisin siirtyä taustajoukkoihin, paskan vitut. Kun jotain muuta kuvataan, niin mähän tulisin sieltä housailemaan. Sä et ole kyllä sellainen assistentti-tyyppi. mutta silti kyllä mä toivon, mä toivon silti, että mä pääsisin jollain tavalla elää sitä semmoista niinku normielämää joskus. Semmoista niinku ihan perus. Mutta on kyllä kiehtova tämä niinku ristiriita, mikä tässä koko ajan on. Mä väittäisin silti, että te unelmoitte asiasta, johon te ette kuitenkaan sit olisi tyytyväisiä, jos te joutuisitte semmoista ihan basic elämää viettää. Mm. Basic elämässä ei ole mitään vikaa. Ei, niin. Mutta, ei tosiaan. Mä haluaisin tietää, miltä se tuntuu. Ja mä en olisi ikinä uskonut, että me päästään tässä aloittelevien artistiuransa alkutaipaleella olevien artistien kanssa keskustelun aiheeseen, että sitten kun lopetan urani jossain vaiheessa. Mutta tämä on mahtavaa, koska tämä kertoo mun mielestä myös siitä, että kuitenkin sitä uraa selkeästi te kaikki jotenkin olette kelannut, vaikka en tiedä, koetteko te, että olette tietoisesti niin kuin kelannut sitä näin pitkälle. Mutta nyt kun me aiheesta puhutaan, niin kaikilta tuli jotenkin aika selkeästi tähänkin tuommoinen ajatus siitä, että ehkä jonain päivänä sitten niin kuin tämä ei enää ole se juttu, mutta nyt on niin kuin se hetki, kun painetaan. Mutta se, mistä mä haluaisin tähän loppuun vielä puhua teidän kanssa, on, että mua kiinnostaa tosi paljon uusien artistien keskenäinen niin kuin kommunikaatio ja yhteydenpito ja välit ja dynamiikka alalla. No selkeästi on käynyt ilmi, että Eetu ja Tuure, te tunnette toisenne hyvinkin ja olette kirjoittanutkin yhdessä musaa ja varmaan tiedätte kaikki toisenne, mutta
kertokaa, miten tuttuja te olette entuudesta ollut toisillenne. Ei, ollaan me nähty. Niin, ollaan me silleen, niin kuin, ei mulle tavallaan ikinä kuitenkaan sen enempää juteltu. Ei niin. Silleen, niin kuin. Mun mielestä hyvin kuvaa sitä, että kun sä olit tossa aulassa sellainen, niin mä ajattelematta halasin sua, mutta ei me olla ehkä ikinä sellainen livenä niin, juteltu. Sitten niin. Mä olin hetken sen jälkeen sellainen, mutta se oli was that too much? Ei. Sitten mä olin, no. Mä tosi tylsä, kun mä sanon näin. Anteeksi. Mutta siis mä pyrin siihen, että mä oon sellainen niin kaikkien kamu, kaikkien kaverit. Että et kun mä tuun mestoille, niin kenellekään ei tule semmoinen olo, että vittu toi on täällä taas. Mä tykkään jotenkin sitä tällä tavalla, että niin kuin olisi semmoinen kaikkien kamu ja semmoinen. Mutta mä en esimerkiksi niin kuin lähtökohtaisesti, jos joku ylipäätään siis kuka tahansa artisti, esimerkiksi pyytäisi, että hei, lähdetäänkö kahville tai mitä tahansa. Mä saattaisin mennä, mutta et mä en halua rakentaa sellaista, mä oon niin kiinni mun omassa jutussa ja niin kiinni niissä ihmisissä mun ympärillä, että mä en halua rakentaa lähtökohtaisesti niinku syvää ystävyyttä toisen ja alalla olevan. Ja mun mielestä niinku ystävyydetkin, niiden pitää lähteä luonnostaan, tiedätkö? Tai siis tarkoitan siis niinku esimerkiksi silleen, että toinen niinku artisti. Mä en kaipaa sitä. Niin toi on jännä. Musta tuntuu sillä tavalla, että se on jo tarpeeksi syvä se jonkinlainen yhteenkuuluvuuden tunne. Ihan pelkästään siinä, että niinku sillain jollain tapaa niinku muut ei tiedä, mitä me tehdään. Niin. Tiedättekö? Se semmoinen. Sen mä oon huomannut niinku tosi monesti. Niinku, ennen kaikkea artisteissa, mutta sitten niinku, no sit mulla on niinku kirjoittajien kanssa myös ja sillain, mutta että se että siinä ollaan jo valmiiksi jollain tapaa sellainen niin kuin tosi läheisiä. Ja sitten myös niin kuin, kun kaikki musan tekeminen ja kaikki tommoinen, niin siinä pitää olla tosi tavallaan auki. Mm. Niin sitten tavallaan se yleismeininkikin on se, että niin kuin, sä saatat olla tavannut jonkun tasan kerran aikaisemmin. Ja sitten siinä se istuu ja avaa sen rakkaushuolia. Mm. Yeah. Ja sitten niin kuin, että sen takia just mä niin kuin tajun ton tosi hyvin, että ei se niin kuin ole... Ei ole tarpeellista tieten tahtojen sitten niin kuin vielä lähteä sellainen... Niin että sitten ne syvenee, kun ne syvenee, just niin kuin sä sanoit, että se pitää tapahtua luonnollisesti. Mutta mun mielestä niin kuin jengillä on semmoinen tietty yhteenkuuluvuuden tunne ihan suoraan. Ja se on mun mielestä, totta kai niin kuin on semmoista tervettä kilpailua, mutta mä en ole kyllä hirveästi törmännyt mihinkään semmoiseen, niin kuin, mihinkään muuhun kuin semmoiseen, että me olemme yhtä suomalaista perhettä. Joo, kyllä. Ja sitten mä jotenkin ajattelisin myös silleen, että no toi pientä kilpailua on, ainakin silleen, niin mä koen, että se on sitten kyllä tosi pientä. Tai ainakin ehkä silleen, musta tuntuu, että tällä hetkellä, niin kuin, tai ainakaan mulla ei ole semmoinen olo, että nyt olisi niin kuin ketään sellaista, ketä vastaan mä välttämättä ihan hirveästi niin kilpailisin. Musta tuntuu, että mä vaan kilpailen silleen niin kuin itseäni. Mutta toipa se just onkin. Että ei se, niin kuin se on ihanaa sellainen, niin kuin ehkä se kilpailu, niin mä haen esimerkiksi sitä, että joltain tulee samaan aikaan biisi. Joo. Siksi mä julkaisin aina keskiviikkona, kun jengi julkaisee perjantaisin. Just tämä tarkoitan, just tämä. Mutta sitten siinä on myös se, että niinku, et mun mielestä, musta tuntuu, että kaikki on vaan niin fiiliksissä silti niinku kaikkien musasta. Sellainen. Vaikka ne ei edes henkilökohtaisesti välttämättä tykkäisi, niin kun tietää sen, mitä siihen on laitettu, että se on sitten siellä. Jep. Niin se kunnioitus on vaan tosi syvä sellainen. Sitten sitä niinku ollaan vaan fiiliksissä. Kyllä, nimenomaan. Niinku, onko jotain semmoisia neuvoja, joita te olette saanut, tai jotain semmoista elämänkokemusta, tai mitä olette jakanut, tai joku muu artisti on jakanut teille, mistä te koette, että teille on ollut jotain semmoista hyötyä? Oli se sitten vaan niinku ihan semmoinen jotenkin henkinen asia tai muu? Muistatteko käyneenne sellaista keskustelua jonkun kanssa, joka olisi tehnyt teihin jotenkin vaikutuksen? Mä kyllä muistan, mutta tämä on aina kun, siis mua henkilökohtaisesti, siis mua ärsyttää niin kuin mun ja Antti Tuiskun välinen niin kuin tämmöinen vertailu ihan siis niin kuin suunnattoman paljon. Mutta mä annan sen tapahtua, koska ihmiset saa puhua mitä vaan ja ihmiset saa olla mitä mieltä vaan, mutta mä en vaan itse näe sitä asiaa niin kuin samalla tavalla. Esimerkiksi, tai silleen niin kuin, mä ihanen Antin niin kuin uraa ja Anttia ylipäätään, mutta mä en niin kuin, että lähtökohtaisesti jos mä saisin hänen koko tuotannon itselleni ja voisin julkaista ne uudelleen, ne olisi hittejä, niin mä en tekisi niin. Ei se ole semmoista musaa, mitä mä haluan tehdä. Niin kuin, mutta Antilta olen saanut semmoisen, niin kuin, se oli just silloin, mä olin siellä Hartsun lämpäämässä. Mä olin varmaan 40 asteen kuume. Ja mä en halunnut jättää sitä tietenkään välistä. Menin sinne ja sitten se päättyi silleen, että kun mä tulin pois sieltä, niin mä pyörryin. Ja sitten mä lähdettiin kärräämään sinne
sairaalaan. Meikkuu vai mikä se on. Ja sit Antti laittoi mulle viestiä sen jälkeen ja sanoi silleen, että just jotain puhui siitä, että terveys ennen ja blää blää blää. Ja sitten sanoi just ne semmoiset taikasanat siitä, että mä ymmärrän, että sä oot nyt niinku nuori ja nälkäinen ja että on niinku pakko tehdä kaikkia näin. Mutta että et muista ottaa niinku itselle semmoinen, niinku, pidä itsestäsi huolta niin sanotusti. Äärettömän viisas neuvo. Tuseenhan ne saattaa olla just ne paineet menestyä. Tuossa ihan jakson alussa niin kun kysyin sitä, että olette miettinyt, miten sinne lista ykköseksi päätyy, niin Eetu ja Tuure, te vastasitte kyllä, että sanoit, että et sä vaan teet sun musaa. Mutta onko teillä paineita siitä onnistumisesta ja menestymisestä? Mielen rauhaa sanoit, että on vaikea koskaan ehkä saavuttaa tässä ammatissa, mutta onko se niin kuin ne menestyksen paineet nimenomaan, osuuko ne teidän harteille ja minkä muisina? Ei ehkä niinku menestyksen paineet, mutta kyllä mä koen, että mulla on niinku paineet jotenkin ehkä, niinku, enkä mä välttämättä koe, että se on niinku ulkopuolelta, mutta jotenkin semmoinen tietynlainen, niinku, en mä tiedä, tietää, että on tietysti hullu koneisto takana ja ihan sairaat niinku isoja nimiä, jotka on niinku siinä mun taustalla. Sitten mä jotenkin koen, että okei, että nyt mulla on, niinku, että jengi varmaan olettaa, että nyt musta tulee joku jättistara, tiedätkö? Niin ne olettaa. Niin ehkä se on vähän silleen. Siksi ne tekee sun eteen niin paljon. Niin. Niin, kyllä se ehkä vähän silleen, niin kuin välillä on silleen, että oh shit, mutta niin, en mä tiedä. Onko niin, teillä? On niin kuin ihan hirveitä paineita. Toki ne koko silleen niin kuin tulee ulkonäköpaineita ja tulee kaikkea tällaista, mutta sitten se, että siitä omasta menestymisestä ja niin kuin uralla etenemisestä, niin mulla on ehkä niin kuin hirveät paineet niin kuin jotenkin sen takia, että mä en oikeasti, siis mä en rehellisesti sanottuna siis tiedä, että mitä mulle tapahtuisi. Jos mä silleen niinku, jos kaikki menisi niinku päin honkia ja kaikki floppaisi, niin mä en tiedä pääsisikö mä siitä ikinä yli. Se olis niinku, musta tuntuu, että se on mulle jotenkin niin sellainen asia, että mä oon niin nuoresta asti tai pienestä asti halunnut tätä tehdä ja mulla on niin selkeä, että mitä mä haluan tehdä ja niinku, sen ei tarvi mennä niin, että et kaikki menee niinku just sen kartan mukaan, minkä mä oon piirtänyt, mutta edes päin sinne päin. Mutta siis silleen, että et ehkä niinku hirveät paineet oman itseni. Niinku mä toivon, mä haluan, niinku, että et mä oon 80-vuotiaana siinä kiikkustuolissa ja mietin silleen, että et niin, että mä tein ne asiat, mitä mä halusin tässä elämässä tehdä. Kyllä. Mahtavaa. Tämä on ollut ihan äärettömän kiinnostavaa ja mä uskon, että te kaikki, että Tuura ja Eetu, niin olette sen huomannut, että duunia pitää tehdä ja se on teidän niin kuin sanoista kyllä välittynyt tässä kanssa, että se on yksi niistä kivijalka-ingredientejä siinä onnistuneen artistiuran luomisessa ja 3 tosi erilaista artistia, jotka on lähtenyt hyvin erilaisista lähtökohdista urille, mutta onnistunut jo tässä vaiheessa luomaan jotain tosi kiinnostavaa musiikkia ja uraa. Ja sit mä haluaisin tietää, että miten sinä katsojani siellä niin, mitä mieltä sä olit? Yllättikö, että artistiuran rakentamiseen liittyy näin paljon kaikkia erilaisia asioita, joita pitää miettiä? Pistä ihmeessä ajatuksia tuohon alle kommenttikenttään. Eikö se näin näytetä, Tuure? Tämä uusi tyyli, mutta tänne ensi kerralla. Ja hei, mulle saa myös aina totta kai ehdottaa aiheita ja vieraita, mistä ja kenen kanssa sä haluaisit, että mä jauhan tässä sarjassa seuraavassa jaksossa. Pistä sekin tuohon alas kommenttikenttään. Mä annan sulle pari ehdotusta. Mulla olisi ihan sika hyviä. Mahtavaa, mä otan ne mielelläni vastaan. Kiitos mun vieraille, että Tuure Boelius ja Eetu. Tää oli tosi mahtavaa. Ja kiitos myös sulle, kun katsoit. Ja nähdään ensi jaksossa. Moikka!